Ihan aluksi on pakko puhua siitä, että itärajalla on ollut vähän kireä tunnelma. Ja nyt en tarkoita siis sitä, että Jouni Hynysen ja Mari Peräkosken kotona on riilätty tiskivuoroista. Ei, kyse ei ole siitä. Ei, vaan kyse on siitä, että Venäjä päästää itärajalle turvapaikanhakijoita ilman viisumia. Kyllä. Ja nythän epäilee, että Venäjä tekee tämän ihan tarkoituksella. Eli Venäjän raja on toiminut viime päivänä vähän niin kuin Suomen posti. Koskaan ei tiedä, milloin sieltä tulee mitäkin ja kuka sen on lähettänyt, tiedättekö? Koska nämä turvapaikanhakijat tuli rajalle lähinnä polkupyörillä, niin viime viikolla Kaakkois-Suomen rajanylityspaikoille asetettiin pyöräkielto. Ja vihreät oli varmaan silleen, että hei, yhtään pyörää ei kyllä kieltä missään nyt. Mutta sitten kerrottiin, että tämä Suomen asettama pyöräkielto, se ei pidä. Ja moni kyseli, että no, jos halutaan estää pyöräilijöiden pääsy, niin miksi ne rajalle ei vaan rakenneta sellaista helsinkiläistä pyöräkaistaa, koska se tulisi tunnissa niin täyteen pakko, että sieltä ei tule läpi yksikään pyöräilijä. Mutta hallitus ei tehnyt sitä, vaan torstaina kerrottiin, että Suomi sulkee 4 rajanylityspaikkaa itärajalla. Mutta sehän ei välttämättä riitä, eikä meillä oikein keinoja vastata Venäjälle. Tavallaan, tiettäkö, tekisi mieli antaa samalla mitalla takaisin, mutta eihän me voida lähettää täältä porukkaa sinne. Ensinnäkin, koska me ollaan oikeusvaltio, ja toiseksi, koska Suomesta ei löydy ketään, joka haluaisi Venäjälle. Mutta ehkä eniten tässä tapahtumaketjussa mua ihmetytti se, kuinka uskomattoman paljon mediassa keskityttiin niihin polkupyöriin. Siis niistä puhuttiin todella paljon. Rajan yli tullaan yhä polkupyörällä. He saapuvat polkupyörillä. Pyöräilijäliikennettä ja polkupyöräjoukkoja. Miksi he tulevat polkupyörillä? Annettiin polkupyörä ja sanottiin, että olkaa hyvä, mitä rajavartiolaitos tekee näille polkupyörille. Pyörällä on sieltä rajan yli kuitenkin tultu. Kulkuneuvona on usein polkupyörä. Siis näähän raportoi näistä pyöristä, niin kuin täällä olisi Ranskan ympäriä ajoittaa. Siis toimittajat ei ollut näin pöyristyneitä pyöräilystä sen jälkeen, kun Alexander Stubb tuli 2014 Jokolla tiedotustilaisuuteen. Tämä on kuitenkin vähän kuumottava tilanne. Esimerkiksi Iltalehti kirjoitti keskiviikkona uhkaavasti, että tältä näyttää turvapaikanhakijoiden aallon ensimmäiset jäljet Vaalimaalla. Ja mä olin, että mitä ihmettä siellä on nyt tapahtunut. Ja sitten mä luin sen jutun. Siellä oli video. Ja siinä videossa oli pyöriä. Ja ainoa draama oli tämä zoomaus ulos. Siis ei toi näytä pakolaisaallon jäljiltä. Toi näyttää Aki Palsamäen takapihalta ennen huutokauppaa. Siis jos noi oli pakolaisaallon jäljet, niin Pasilan aseman pyöräparkki on sotatoimialue. Mutta tämä toimittajien kiinnostus pyöriin, se ei jäänyt vain määrän ihmettelyyn, vaan myös jostain syystä laatu kiinnosti. Nuo polkupyörät ovat hyväkuntoisia, uusia suorastaan. Illan pimennyttyä ja lumisateen alettua 6 somalialaista turvapaikanhakijaa pyöräili tänne aivan tulitirillä polkupyörillä. Ja ne on ihan tällaisia esimerkiksi Josemait ja Nishikin merkkisiä, ihan hyväkuntoisen näköisiä merkkipyöriä. Mut siis oliko yhtään kresenttiä ja monarkia? Oliko helkava? Siis miksi piti olla noin tarkka? Ja jos nyt joku on epäillyt, että kaikki toimittajat on vihervasemmistolaisia, niin nyt se on kyllä todistettu, koska kukaan ei ole noin kiinnostunut polkupyöristä. Mutta hei, tämähän on ollut muutenkin aika jännä uutisviikko, varsinkin politiikan seuraajille. Nimittäin keskiviikkona kerrottiin, että presidenttikisan kärkisiä vaihtui. Eli gallupeja johtaa nyt uusi naama. Eli kärkeen meni Alexander Stubb, kokoomuksen ehdokas ja tyhjöpakattu Jari Aarnio. Kyllä. Okay. Stubb siis hän ohitti Ylen kannatusmittauksessa Pekka Haaviston ja näillä kahdella on jo selvä kaula seuraavaan, eli Suomen Pankin pääjohtajan Olli Rehniin. Tämä on aika jännä tilanne. Tuon kolmen kärjen naamakuvat muuten, niistä voisi tehdä sellaisen kuvasarjan. Miten hymy hyytyy? Siis kattokaa nyt. Jee, mä johdan. Buu, mä en johda enää. Mä johdan vaan pankkia. Okei. Stubbilla menee nyt gallupeissa siis kovaa. Ja lisäksi pääsi tällä viikolla loistamaan Iltasanomien englanninkielisessä vaalitentissä. Ja oli Iltasanomien mukaan kielitaidossa omassa kategoriassaan. Ja jutussa kielitieteilijän mielestä hänen puheensa on englannin kielen kaikkien normien mukaista ja kehitettäviä pointteja joutuu erikseen hakemaan. No, me katsottiin se tentti ja arvatkaa, mitä me tehtiin. No,
Me erikseen haettiin kehitettäviä pointteja ja löydettiin ainakin yksi. We need to seize that opportunity because I would argue that we have been fairly good fence sitters. Siis sanoko Alex just, että face, siis minkä päällä on tarkalleen ottaen istuttu? We have been fairly good fence sitters. We have been fairly good face sitters. Sanoko se, että me ollaan, sanoko se, okei, ajetaan vielä kerran se. Fairly good fence sitters. Kyllä. Fairly good face sitters. Siis, onks tää vaalitentti vai onks tää niinku Downton Abbeyn aikuisviihden versio? Well, that was some fairly good face sitting, Sir Robert. Okei. Siis Stubb yritti puhua siis diplomaattisesta tasapainoilusta ja käytti sit kielikuvaa fence sitting, mutta päätyi puhumaan naamalle istumisesta. Siis onneksi ei muistellut tentissä nuoruuden interrail-matkoja sillä in the 90s I had an excellent intercourse. Interrail. And we went to London and we saw Buckingham Palace. It was threesome. Awesome. It was awesome. Siis naamalle istuminen. Tämähän toi jännä sattuma, koska Stubb, sehän on se ääni, joka kuuluu, kun joku istuu jonkun naamalle. Siis tiedät, Stubb. Mut mä en tiedä, oletteko huomannut, mutta Stubbilla tulee aina välillä pieniä lipsahduksia. Esimerkiksi viikko sitten Ilta-Sanomien isänpäivähaastattelussa Stubb kertoi, että omille lapsilleni olen toituttanut 4 sanaa. Ja sitten kun jutussa kerrottiin ne 4 sanaa, niin arvatkaa mitä me tehtiin. Me laskettiin ne 4 sanaa. Ja ne oli dream, believe, work hard, succeed. Eli 5 sanaa. Et jos kielitaito on Aleksin vahvuus, niin matikka ei kyllä ole. Matikka ei ole. Siis Stubbin kampanjan sloganhan on Stubb, yhdistävä tekijä. Mutta sen pitäisi olla Alex. 5 kirjainta, joihin voit luottaa. Ja englanniksi Stubb. Fairly good face sitting. Kyllä.